niin mä annan sulle pienen haasteen. Eli koita katsoa tää koko video syväkyykkyasennossa, koska tämähän on meille semmonen mukava perinteinen lepoasento. Moikka, mä oon Härkösen Jarno ja tänään Tikikselle tekemässä vähän sellaista mobility-treeniä ja sinne loppuun mä annan teille mukavia haasteita. Me ollaan täällä Foreverin tiloissa Hertsikassa tänään treenaamassa ja kuka mä oon ja mitä mä teen. Omat taustat ekaksi kamppailulajista, pitkä ura 15 vuotta karatea siellä, aika paljon tuli kilpailtua, valmennettu kilpailuita myöskin siellä. Sitten ryhmäliikunta vienyt mukanaan, sitäkin tuli 10 vuotta tehtyä. Päädyin myös joogaohjaajaksi, personal traineriksi, tekemään sitä omaa unelmaa ja nykyään siellä ollaan toisella puolella, eli paljon kouluttamassa personal trainereita, kehonpainoharjoittelusta puhumassa, luennoimassa, kouluttamassa sieltä ja toiminnallisen harjoittelun puolelta ympäri Suomea nykyään. Ja tässä nyt pari kirjaakin tullut jo kirjoitettua, että toinen oli just kehonpainoharjoittelu ja toisesta puhutaan ehkä videon lopussa vähän lisää. Eikä lähdetä treenaamaan. Ja lähdetään tekemään itse treeniä. Jos et tänään jaksa treenata mukana, niin mä annan sulle pienen haasteen. Eli koita katsoa tää koko video syväkyykkyasennossa, koska tämähän on meille semmonen mukava perinteinen lepoasento. Ja mä tykkään sanoa aina, että Härkönen kyykyttää aina kaikki asiakkaita, koska mun jokainen valmennettava joka päivä käyttää tätä asentoa, niin kans kummaa, kun voidaan huomattavasti paremmin siellä alakropassa. Mutta itse treeniin, niin lähdetään liikenteeseen puoliistuvasta asennosta. Niin lähdetään tekemään niin sanottuja tuulilasin pyyhkiöitä. Ja idea on nyt tässä matalan kuormitustason liikettä, pehmeätä liikettä. Eli keskityt vaan mukavaan öljyävään liikkeeseen. Lähdet pienellä liikeradalla liikenteeseen. Nämä on semmoisia valmistavia harjoituksia. Sitten kun paikat rupeaa lämpenemään, voidaan lähteä tuomaan polvia sieltä alemmas. Kaikilla välttämättä nyt ei polvet sinne lattiaan mene, mutta se nyt ei olekaan tarkoitus vaan öljytä sitä lantion seutua. Sitten kun tää lähtee menemään hyvin, niin ruvetaan kiinnittämään huomiota myös tänne, mitä tapahtuu täällä puolella lantiota. Aluksi on ihan sallittua vähän nostaa ylemmäs, mutta jos haluat liikkeeseen lisähaastetta, rupeat samaaikaisesti painamaan sieltä myös pakaraa kohden sitä mattoa. Sitten voidaan välissä ottaa ravistelut ja sä voit tehdä esimerkiksi sitä 3-4 sarjaa semmoinen puolisen minuuttia lämmittävänä liikkeenä. Siitä siirrytään jatkamaan samantyyppisen liikkeeseen, mennään tuonne selinmakuulle. Liikkeessä tulee vähän enemmän alaselkä mukaan. Eli tarkoituskin on nyt lämmittää sitä alaselän aluetta. Ja jäädään samalla tavalla kääntelemään polvia puolelta toiselle. Ja nyt teet rauhallista liikettä siellä ala-asennossa, voit vähän painaa, hetken pitää pysäyttää siellä. Ja idea on tosissaan kevyyttä, rauhallista, öljyävää liikettä saada aikaiseksi. Sitten taas tauolla pieni ravistelu ja muutama sarja tätä liikettä. Sitten rupeaa pikkasen olla jo lämpö päällä, voidaan siirtyä pikkasen isompaan liikkeeseen, joka suoritetaan suoralla jalalla. Eli nosta toisen jalan suoraksi, kädet on siellä sivulla, lähdet tuomaan ristiin, jonka jälkeen annat jalan tippua sivulle. Pidät huolen nyt, että pakarat pysyy siellä matossa, annat pikkasen aikaa venyä, josta palaat ristiin ja tämän jälkeen lasketetaan jalkamaan. Seuraavaksi lähdetään rakentamaan sellaista liikesarjaa. Pikkasen lisätään kuormitusta sillä, että me tuodaan nyt vartalo pystyasentoon. Aluksi otat kädet mukaan sinne ja nyt lähdetään tästä tuomaan sivulle ikään kuin S-istuntaan. Eli sulla on 90 asteen kulmat täällä näin. Siitä palataan keskelle, vaihdetaan toiselle puolelle. Ja vähän rasitus kasvaa tässä näin. Jos haluat haastetta lisää, sit sä nostat kädet ilmaan. Monelle tää on jo sit sellainen liike, että voi ruveta irvistyttämään, voi tuntua vähän tuskaselta. Mutta vältät sellaista liikaa rasitusta siellä, eli sä haluat kuitenkin semmosena öljyävänä, pehmeänä tehdä sen liikkeen. Ja myös tässä liikkeessä samalla tavalla kuin edellisessä huomio minne, haluat laskettaa siellä myös sitä pakaraa lähelle. Hyvä. Tätä voidaan tehdä muutama sarja.
sit ravistellaan hetki ja lähdetään lisäämään siihen liikkeeseen sit yksi taso lisää. Eli me lähdetään liikkua sivulla. Me tullaan S-asennosta kohden kyykystä. Eli ensin avataan S, kädet tukee. Tullaan tänne. Takimmainen jalka lähtee suoristumaan. Etummainen jalka tulee tänne lähelle nivusta. Nilkka suoristuu. Josta palataan istumaan. Toinen puoli. S, kädet tukee. Nostaa vartava täältä ylös. Ja nyt kun ketkä haluaa kunnon haasteen, tekee tämän myös ilman käsiä. Miten me päästään sieltä ylös? Jännitätte tätä etumaisen jalan pakaraa, keskustan tuki nostaa sieltä teidät ylös. Ehkä nostaa. Ei välttämättä nosta. Joku päivä tulee nostaa. Ja ideana saada dynaamista, pehmeitä, hallittua liikettä. Sitten kun se rupeaa tuntumaan niin sopivasti, niin ravistelet ja palauttelet siinä välissä. Taas voi tehdä esimerkiksi 5 kertaa per puoli ja sitten pitää tauon toisen sarjan. Sitten lisätään kolmas steppi tähän näin. Eli jatketaan liikettä eteenpäin. Taas aluksi aina. Muistakaa semmoinen tärkeä sääntö, ego kotiin. Varsinkin jos kotona treenaatte, niin sun ei tarvitse näyttää kenellekään, miten paljon sä osaat, vaan kuuntelet vaan kehoa. Käytät reilusti niitä käsiä siellä tukemassa liikettä. Eli nyt me jatketaan liikettä astumalla eteenpäin pitkään asentoon, painumalla alas. Saadaan tänne etureidelle lonkankoukistelle liikettä tai liikkuvuutta. Täältä näin pakitetaan taakse. Näet ikään kuin istumaan jalan päälle. Voila, alkuasento. S, kädet tukee, yhteen. Askel etureidelle lonkan koukistaa. Istahdetaan täällä. Seuraavaksi mennään vähän syväkyykystä tehtäviin kiertoihin. Ja jos sä vaan katsot sitä videota, niin muistat, että kun alussa haastoin sut olemaan syväkyykyssä, niin jos et ole, niin palaahan sinne nytten. Eli laskeudu tänne alas. Voidaan ottaa pikkasen semmoista kevyttä heiluttelua. Ja idea on nyt, että laskeudut itselle sopivaan syvyyteen. Eli jos kantapäät lähtee sieltä nousemaan, tuntuu tuskaiselta, niin reilusti alkuun pidät sitä asentoa vähän ylempänä. Luvallista myös käyttää pieniä korokkeita, mutta jatkossa koetaan kuitenkin päästä niistä korokkeista eroon. Mutta nyt tämä itse asento ei ole ehkä se tärkein, vaan se, miten me lähdetään kiertämään, avaan lantiota. Eli ensimmäisenä liikkeenä lasketat polven maahan ja työntämään lantiosta eteenpäin. Saadaan tänne lonkankoukista alueelle hyvää liikettä. Kädet tukee alussa liikettä ja puskemaan lantiota eteenpäin. Nyt täältä kun lähdetään, niin itse asiassa seuraava vaihe on tosi tärkeä, kun sä avaat jalan ja palaat tänne asentoon. Sitten jos se menee hyvin, voit ottaa kädet ilmaan, lähteä tekemään liikettä täältä. Ja nyt tässä vaiheessa saadaan hyvä lihastyöskentelyhallintaharjoitus myös tänne näin. Tarpeen mukaan aina palauttavat vähän ravistelut sinne väliin. Voi tehdä esimerkiksi 5-8 kertaa per puoli, pitää tauon, ottaa toisen sarjan sinne tai jopa kolmannen sarjan. Sitten voidaan lähteä lisätä kierto tähän liikkeeseen. Eli samalla tavalla alku, polvimaahan, tarvittaessa aina kädet tukena, avataan ja lähdetään kiertämään. Eli jos sulla on vasen jalka edessä, vasen käsi tulee eteen ja kierrät vasemman kautta. Paluu. Lantio auki. Nyt kierto. Hyvä. Sitten lähdetään kiertää pikkasen tonne vartalon taakse. Voi pikkasen ottaa leveämmän jalkojen asennon, jotta polvi mahtuu menemään tuosta kantapään ali. Välttämättä se ei mene kuin tähän linjaan. Tulevaisuudessa pyrkimys päästä viemään sitä sinne syvemmälle. Käsi jää tukemaan. Otatte vahvan tuen sieltä hartia, sahalaus, vartalon kiertoa. Kädet tukee liikettä, polvi alas. Työnnätte lantiota takaviistoon. Ja... Eli idea on tästä, kun lähdetään kiertoon, niin sitten suunnata lantio sinne takaviistoon. Nyt laskeudutaan lantio. Puskee tonne suuntaan. Josta vielä kierto rannasta. Toimii myös tosi hyvän
hyvänä harjoituksena nilkkoja ja polvia vahvistellaan samalla. Jos siellä alueella on jotain ongelmia, niin totta kai menette tosi varovasti niihin liikkeisiin. Sitten viimeisenä liikkeenä tässä lantiosarjassa siellä on vähän kontrolliharjoitus, eli nyt joudutaan lisää siihen myös lihastyöskentelyä, vähän staattista pitoa. Eli laita toisen jalan alle ja toinen jalka istuu siihen päälle. Voit käsillä vähän ottaa tukea ja ensimmäisessä vaiheessa voit eka tunnustella, että miltä se tuntuu, että minkä verran se jalka sieltä nousee lihastyöskentelyllä. Mutta nyt idea on ruveta avaamaan liikettä siitä sivukautta taakse. Ja haasteena vielä vähän se, että pidätkin koko ajan jalkaa ilmassa. Koeta tavata. Eli jalka nousee ilmaan, sivukautta kierto, ota tukea käsillä mahdollisimman pitkälle vartalon taakse, suoristu jalkaa siellä sen verran kun menee, ei välttämättä kyllä suoristu. Eli täältä sivulle, taakse, käsillä tukea. Sitten kun tää lähtee menee hyvin, poistetaan käsien tuki. Ja lupaan, että herää hyvin tuo keskimmäinen pakaralihas, joka tuottaa meille sitten tukea hyvin muissa liikkeissä. Jos pystyt, niin koeta tehdä semmonen kymmenisen kertaa liikettä per puoli 2-3 sarjaa, niin tulee kyllä oikein hyvä poltto tänne ja saa myös sitä kontrollia harjoitettua lantiolle. Tän voit muuten vinkkinä lisätä sitten vielä siihen toisessa liikkeessä olleeseen sarjaan. Eli silloin me se sarja voitais niputtaa niin, jos lähettäis S:ään, kyyhkyseen, pitkään venytykseen, pakitetaan tänne, istutaan alas, nyt noustaankin jalka ylös, liike jatkuu vielä tänne, palaa, voilà, alkuasento ja toinen puoli. Eli näitä liikkeet voi hyvin yhdistellä, voi tehdä sellaisia mukavia sarjoja, vähän improvisoida ja haastaa kehoa hyvällä tavalla, josta päästäänkin sopivasti pieniin haasteisiin. Hyvä, mä siellä alussa lupasin pieniä haasteita, niin nyt yhdistetään vähän sieltä lantion liikkuvuutta, tasapainoa, kontrollia, voimaa. Eli kyykkäillä vähän eri tavalla. On paljon myyttejä siitä, että mitä kyykyssä saisi ja mitä ei saisi tehdä. Saa tehdä paljonkin erinäköisiä asioita, kunhan te vaan hallitsette kehoanne. Ja nyt me kokeillaan muutamia harjoituksia, mä annan pienet progressiot. Eli lähdetään ensin tekemään kehon painolla ihan normaali kyykky. Kantapäät siellä lattiassa, josta pyritte tuomaan toisen polven eteen. Laskeudutaan alas sieltä ja nyt tulee se haasteosio, tuohon varmasti monet pysyy. Kokeillaan sitten, että pystytäänkö molemmat hallitusti tuomaan alas, hallitusti ylös. Koska jos sä oot kivilattialla, niin sä et halua välttämättä tuoda hirveän kovaa sinne lattiaan. Tai se ei myöskään opeta sulle juuri mitään, jos sä menet vauhdilla ylös, vauhdilla alas. Seuraava taso, päkiäkyykky. Ei nouset päkiöille, sieltä sama homma. Pyrit pitämään mahdollisimman suorana säären jalkapöydän linjan polvimaahan. Toinen puoli siitä. Lähdet nojaamaan takavartalolla vähän taaksepäin. Hitaasti alas. Ja sieltä ylös. Sitten mennään todelliseen haasteeseen. Lähdetään samalla tavalla liikenteeseen. Siirrät painoa sinne. Akilles venyy. Avaat lantiota. Polvea eteen mahdollisimman paljon. Nyt takajalka ilmaan. Koetat pysyä siellä. Jos pystyt, eteen. Jos pystyt. Sieltä vielä sitten ylös. Ja siinä on sulle haastetta. Hei, pistettekö pieni liikkuvuushaaste vielä tähän loppuun? Kokeilepa huvikses, miten tämmönen 40, 105 kiloinen kaveri, se on vähän kankea, niin kokeile, pystytkö samaan kotona. Asta toisen jalan taakse. Käyt koskettaa ensiksi omaa kantapäätä, sieltä suorista tehtummaisen reiden ja kyynärpäällä käyt koskettamassa siellä ukkovarvassa. Siinä oli mun treeni ja vähän haasteita. Pitäkää huolta sellaisesta treenistä, että te oikeasti pidätte sitä kehoa hyvänä. Ja sitä matalaa liikettä, monen eri liiketasoon niin kuin tänäänkin mentiin, niin se tulee kiittää sua se keho siitä. Mua voi seurata tosissaan sitten Instagramissa, Jarno Harkonen löytyy siellä, ja Facebookissa PT Jarno Harkonen. Monia projekteja mukana, Personal Trainer Akatemialla koulutellaan, ja sitten Functionality on myös toiminnallista harjoittelua, kehonpainoharjoittelua, plus myös nyt uusi kirja löytyy myös Tikiksen verkkokaupasta. Aika paljon juttuja, mitä tänään myös tehtiin, löytyy täältä näin, ja muutenkin semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen lähestyminen hyvinvointiin, konkreettisia tehtäviä ja muita. Eli jos haluat olla Tikis, kannattaa myös huolehtia liikkuvuudesta,
ja tilata tää Tikiksen YouTube-kanava.